passeggeri, Piazza Venezia. Onpas jonoa. Prossima fermata, La Vicana, Colosseum. Ciao. Sieltä se Pietro tulee. Sankt Petersburg. Älä sinne vaan mene. Sinä lähdet johonkin. Mikä se on tämä? No se ois mennyt johonkin. Mihin lyö? Toivottavasti siellä on tilaa. Tässä oli kato ihan täyttä. Kaikki varmaan meni. Täytyy mennä tosta etuovesta. Siinä se on yleensä se. Helvetti, se on ihan tää.
Claudio. San Claudio. Tuolla on mun uusi. Piazza Venezia. Non è per far salire. Iikari jokin siellä menee. Kukas Vilpi? Mitäs me päästään? Oho. Eikä. Maksoitteko sitä? Maksan. Onpas pieni pussi. Rahapussi. Venäläisen haluan. Saat Tritone. Okei. Ei jäänyt reppuun. Tee vielä. Tänne. Tuo auto tekee kiusaa. Ah.